Nostetaanko? Sidotaanko? Vitu. Hyvä. Oikea asenne. Yleisölle viihde. Nimenomaan. En. 5, 3, 1, aja. Ja vasenota pyöreästi vaan. Oli paljon nopeampi näin vetää. Sit tosta liikenne suojatieltä oikeelle. Tästä joo. Tästä näin. Hyvä. Oikee ja oikee paali sisällä. Ja vasenta. Tiukka. Ja oikee. Ja vasen. Tuu. Ei tästä vielä. Tästä näin. Nyt ollaan sit sillä pätkällä, mikä on vilmis. Ja oikeelle ja alas. Ja vasenta. Hypytä oikeelle vähän se. Ja pikkasen. Täältä vasen, täyttä vaan. Sitten nyppy ja oikee. Ja sieltä täyttä yli vaan siitä. Ja siitä ja nypyltä vähän vasenta, ei tarvitse ottaa pois. Ja vasenta vähän kirraa. Kiristy, ei paljon. Ja vasenta täyttä. Ja sieltä mäen päätä oikeelle, ei paljon. Tää oli semmonen piilohyppö vissi. Joo. Ja sitten otan vähän veke, ei tiiä. Ja sieltä. Ja siitä vielä täyttä. Ja toi on sitten se vasen, mikä kirraa. Tää kirraa. Veto vaan. Hyvä. Ja vasenta vähän. Ja oi. Leimin. Tää on se hyppy suora. Tää hyppää sitten tää. Siitä vaan vetoja. Hyvä. Hieno. Ja oikee kirras vähän se. Hyvä. Ja vielä kestää vetää. Ja oikee. Vähän kiristyy. Ei paha. Nyt tulee vasen tosi tiukka. Tää on sit saatana paha paikka. Kirras sit ihan perkelee. Nyt vetoja vaan. Ja huomio, tiukka oikee mäen päällä, pylväs ulkona, jarrulle vaan. Sisään vaan siitä. Hyvä, just toi. Ja. Ja oikeelle menee.